kansalaiset, pari sanaa suvaitsevaisuudesta. Vaalikentillä monet ovat ottaneet puheeksi ongelmat, joita heillä on ollut ulkomaalaisten kanssa. Ymmärrän monien ihmisten huolen. Mutta jo antiikin Roomassa oli jännitteitä eri puolilta tulevien ihmisten, kulttuurien ja uskontojen välillä. Ei siis mitään uutta auringon alla nyky-Euroopassakaan. Eurooppa on talousmurheistaan huolimatta rikas ja siksi se vetää puoleensa ihmisiä sotien koettelemista maista. Meiltä lähdettiin aikanaan joukoittain Amerikkaan. Nyt toiset tulevat vuorostaan Eurooppaan etsimään turvaa. Erilaisten ihmisten törmätessä syntyy konflikteja, mutta luotan Euroopan sivistyksen sisäsyntyiseen voimaan. Kuten Rooma-aikoinaan, niin myös Suomi ja Eurooppa sopeuttavat pikkuhiljaa kaikki tulijat, vaikka aikaa siinä meneekin. Emme saa hyväksyä sitä, että joissain piireissä suvaitsevaisuudesta on tullut jo kirosana. Kukaan ei suvaitse vääryyttä eikä rikollisuutta, mutta joka ei suvaitse toista ihmistä, se on hukannut itsensä. Pahuus on niin kovin helppoa nähdä vain ja ainoastaan toisessa, pelottavassa, erilaisessa ihmisessä. Saavuttamistamme ihmisoikeuksista tulemme pitämään kiinni. Pidämme kiinni myös suvaitsevaisuudesta ja ilman muuta naisten tasa-arvosta. Demokraattiset eurooppalaiset arvot ovat onnistuneen yhteiselon perusta nyt ja tulevaisuudessa. Mitro Repo 247 247 sinun, Suomen ja koko Euroopan palveluksessa.